Hei, seuraavaksi päivän pähkinä. Mitä yhteistä on linjalangalla, auringolla ja hyvällä porukalla? Kaikki liittyy perustavaan. Ja mä haluaisin kuulla, miten sinä liityt perustavaan. Perustavan asentajarekry on nyt auki. Mietitään porukkaa työmaillemme eri puolille Suomea. Mäpäs kerron vähän asentajan työstä. Asentajan työn tapahtuu tiimeissä. Ja työn ydin on talojen betoniperustusten tekeminen. Asiakkaat arvostaa meidän poikkeuksista konseptia niin paljon, että me tarvitaan sut vahvistaa meidän tiimiä. Tee perustavalla tavalla hyvä päätös ja hae meille töihin.